Arvoisa puhemies! On pakko tässä nyt ensin vastata edustaja al-Taeelle, että ei tässä esityksessä ole kysymys siitä, että tehtäisiin suomalaisille jotakin erityisen hyvää lainsäädäntöä. Kun te puhutte haavoittuvassa asemassa olevista, niin ette te koskaan puhu vanhuksista tai vammaisista tai lapsista. Te puhutte aivan jostain muusta, eli maahanmuuttajista, mistä muustakaan. Sitten on todettava se, että tässä edustaja al-Taee myös kysyi näistä pyörätuolia käyttävien ihmisten mahdollisuuksista asua isommassa asunnossa, niin käsitykseni mukaan tämä on täysin mahdollista. Tällä hetkellä se huomioidaan niissä neliöissä eri tavalla. Mutta sitten on pakko vielä nostaa tähän keskusteluun. Jotenkin se on niin kuin tavattoman hämmästyttävää, kun ei ihan yhteiskuntaa voi rakentaa sillä tavalla, että se perustuu tämmöiseen oleskeluyhteiskuntaan. Me tiedetään esimerkiksi se, että tässä maassa vähenee ja vähenee ne ihmiset, jotka käyvät työssä. Niin teemmekö me tällä tavalla, onko tämä nyt se paras tapa pyrkiä edistämään ihmisten työllistymistä ja siihen syrjään kiinni pääsemistä, että me jopa lainsäädännössä tunnustamme, että oleskelu riittää. Kyllä kai voisi ajatella, että voisi lähteä vähän toisellakin tavalla liikkeelle. Sitten kiinnitin huomioon näihin neuvottelukuntiin. En tiedä, missä toiminnossa näistä yleensä on ollut kovasti hyötyä, mutta pidättekö te hallinnon purkamisen ja eritoten rahankäytön osalta järkevänä sitä, että meillä on näitä neuvottelukuntia näin paljon tällaisessa asiassa? Eli onko ne ongelmat, voivatko ne olla niin syviä, että tarvitaan tämmöinen ylimääräinen hallintohimmeli sinne väliin taas niitä palautteita antamaan, kun voisi jotenkin kuvitella, että kehittämistä asiakkaat osaavat antaa ehkä siitä parasta palautetta, että mä en sitten tiedä, muodostuuko se paras palauteväylä siitä, että muodostetaan neuvottelukuntia, jossa istuu kenties poliittisia edustajia ja järjestöjen edustajia, että miten olette päätyneet tällaiseen esitykseen tässä yhteydessä? Edustaja al-Taee. Arvoisa puhemies, aikoinaan kun minut